Kiuruveden iskelmäviikko, keskiviikkoilta ja juuri oman osuutensa päätti tuolla isolla lavalla Leif Lindeman. Heipä hei ja tervetuloa Kiuruvedelle. No heipä hei, kiva olla Kiuruvedellä, kiitos. Ei ensimmäinen kerta liene, kun sinä olet täällä. No ei ole eka kerta, että viime kesänä kävin aistimassa tunnelmaa täältä ja kiva oli silloin ja nyt on vielä kivempaa. Siellä oli aika lailla tupaa täysi. Millaista oli esiintyä noin täydelle yleisölle? No kyllä oli aika ihana esiintyä, että mä osaan oikein sanoin kuvaillakaan, kun oli niin ihanaa jotenkin. Ihmisten vastaanotto on niin lämmin ja semmoinen myötäelävä, niin voiko olla sen parempaa oikeastaan. Sinua kuvaa hyvin titteli, että yleisön valitsema tangokuningas. Mille tuntuu tällainen titteli? No, en minä tiedä, se on joku keksinyt minun, mutta ehkä se näin voi ollakin, sitten en minä tiedä sitten. Sinulla on aika pitkä tausta tämän musiikin parissa, että jo tuolla Tenava-tähtikisoissa aikanaan aloitit. Millainen matka on ollut? No mun matka on oikeastaan ollut aika mielenkiintoinen ja monivivahteinen, mutta tangosta on lähtenyt jo lapsena käyntiin. Sitten siinä oli 15 vuotta gospelmusiikkia ja sitä myötä. Ja sitten lähdin uudelleen muutama vuosi sitten tähän tangon taipaleelle. Ja hyvin tämä on nyt lähtenyt, että on karannut ihan oikeastaan lapasesta tämä homma. En osannut odottaa ehkä näin paljon. Vähemmän pyysin, paljon sain. Se on hyvin sanottu. No joo. Millainen kulunut vuosi on ollut? Kiireinen ainakin. No meillä on ollut ihan älytön. Oikeastaan viime vuoden tangomarkkinoiden jälkeen niin se on ollut ihan mahtavaa tämä työ tehdä. Ja ihmisten semmoinen lämmin vastaanotto on ollut ihan joka paikassa. Ja yleisöennätyksiä on mennyt rikki ja ihan käsittämätöntä ollut tämä. Tämä vuosi tässä mennään ensi vuosikin ja toivotaan, että saadaan mahdollisimman pitkään tehdä tätä ihmisten parissa tätä työtä. Että se on parasta. No, levysi ovat myyneet todella hyvin, että uusin valittiin kuulemma kuukauden levyksi radioissa ja sitä edellinen möi kultaa. Millainen merkitys näillä on? No tämä on ihan ihmeellinen ollut. Viime viikko oli oikein semmoinen palkintojen viikko, että se uusi levy radiotoimittajien toimesta palkittiin kuukauden levynä ja sitten tämä edellinen levy niin sai kultaa. Että jälleen sanon sen, mikä sanoin äskenkin, että paljon vähemmän pyysin, mutta paljon enemmän sain. No mitä on luvassa vielä tälle vuodelle? No meillä on kovasti tuossa töitä loppuvuodesta, siellä on joulukonsertteja, sitten Olavivirta-konserttia jotakin ja kaikenlaisia konserttitouhuja. Ja sitten tanssikeikkaa pääasiassa, että meillä tulee reipas paristaa keikkaa tälle vuodelle. Että saadaan olla aika reilusti tien päällä. Miten paljon eroaa sitten nämä kesäfestarit, kun vertaa näihin tämmöisiin konserttijuttuihin? Onko ero esiintyä? No totta kai. Jotenkin se meininki on vähän erilaista sitten ja vapaampaa. Konserteissa on vähän erilainen tunnelma, mutta mä rakastan tehdä konsertteja. Siellä on ehkä semmoinen vähän intiimimpi tunnelma, että siinä pääsee ehkä vähän lähemmäksi ihmistä. Mutta sitten täällä on niinku se meininki on aina semmoinen reipas ja mukava sitten, että täällä on hauskaa. No kesä menee tällä lailla aika lailla kiertäessä, mutta mikä on parasta Suomen kesässä? Suomen kesässä on parasta rantasauna ja siitä hypätä järveen ja vasta ja kiukaalla makkara. Ja se on Suomen kesässä parasta. Ja se, että olisi mahtavat kelit, järvimaisemat, se on parasta. Hyvin suomalainen vastaus ainakin. Kyllä, kyllä. Kiitoksia oikein paljon ja kiitos. Hyvää iskelmäviikkoa sinullekin. Kiitos myös kaikille. Moi moi. Kiitos.